Morjesta, meikäläisen nimi on Toni ja tervetuloa Ladan kunnostusvideon pariin jälleen kerran. Täällä meillä on tällainen pienimuotoinen ongelma. Mä en oikein tiedä mitä sen kanssa tekisi ja sillä, että saako sitä vasaralla vähän koputeltua siitä oikooseksi tuota etulokasuojaa vai pitääkö meidän vaihtaa se. Se kyllä voi olla, jotta en mä kyllä tuolla sen takia en lähde kyllä niin kuin vaihtamahan loksua, jotta se on niinku päivänselvä asia. Se on kuitenkin niin pieni jälki, jotta ei kyllä lähetä. Ei se siitä kyllä oikeinekaan vittu ihan sama. Antaa paskan olla. Sitten tuulilasi. Laitoinko mä siihen uuden tuulilasi? Laitoin. Sitten meinasin, että pitää ottaa El Bondoa ja laittaa vähän Bondoa tuohon ovehen. Mä en oikein tiedä. No, se laitetaan tuohon. Mikäs tämä meidän bondopurkki toimii? Täällä on kuitenkin näitä bondattavia paikkoja. Mitä helvettiä? Miten tämän bondon pitäisi toimia? Ei kun mitään käsitystä. Luulisi nyt, että kun vedetään tuosta, No, luulis vittu. Ihan sama. Ei kannata luulla, koska jos sä nyt vedät sen oikeasti tommosella laikalla tuosta nuon, niin sen jälkeen sä et todellakaan sitä maalaa, mutta me nyt ollaan videopeliä pelaamassa. Pitää muistaa se. Niin, hei, ne takavalot. Toinen takavalo oli vissiin ehe, ja laitoinko mä sen jo kiinni? En, koska sitä maalia. Minkähän muista maalia me tässä hakemaan? Minkähän väristä? Mä vähän luulen, että eikö sen maalin saanut täältä? Vai saiko? Ei vissiin saanut maalia täältä. Eiku hitto viekö. Otetaan tuosta nyt toi toinen öljypönttö ja viedähän se tuonne kämpille. Ja laitetaan se vaikka hyllyhy sitten. Mä kai se piti sitä kuvastosta tilata se maali. Katsotaanpas Bart Catalog ja Color ja joku semmonen eikö sellainen Army Green olisi niinku hyvä väri. Joku niinku tommonen. Mun mielestä se oli niinku tosi hyvä. Ostetaan kaksi niitä, koska en nyt hetken päästä enää muisteta mikä oli mikäkin. Näin. Ja sitten ruvetaan maalailemahan. Aha. Ai että, vähän blitzaa nätisti. Oho. Tää jotenkin kyllä hölmö tää maalaushomma, mutta ei se nyt ole niin väliä. Joo, ei siihen jää näköjään se yhtään mitään, eikä me onneksi sisällekään tuota maalia, jotta tästähän tulee itse asiassa helkkarin hyvä. Noin, tuonne vähän ja ei tuu likasuoja. No puskurikin, no siihen ei maali tartukaan, se on ihan hyvä, kun ne on suojattu sillä lailla, että se maali ei välttämättä tartu. Kuinkahan monta pulloa tähän vain menee maaliin? Tämän tästä nyt vetelee. Toisaalta ihan, siis täytyy sanoa, että on aika hauskan tuntunen tämä maalausominaisuus, mutta toisaalta joo. Tää ei nyt ihan joka paikkahan kyllä ota. Mitä? Nytkö se loppuu jo? Ei helvetti. Olipas huonoa maalia. Joo. Ei edes yhtä kylkiä saanut yhdellä pullolla. Jännä. Yleensä näillä spraypulloilla on maalannut ihan vitusti. Saanko mä vielä tuon samaa maalia Part-katalogista? Saan. Sitä saa varmaan nostaa noin monta pulloa ainakin. Ainakin 10 pulloa vielä. Ota siitä käteen nyt se. Sitten käydään maalaamassa vähän lisää. Mua nyt kyllä häirittää tuo oven karmin sisäpuoli, koska sitä ei nyt oikein saatu sitä maalattua, mutta mä en tiedä, vai onnistuisiko se jotenkin tosi pervosti tästä. Kai se jotenkin onnistuu, en mä tiedä. Mistä mä sen voin tietää? Pitäisikö vetää
mattamusta konepelti, tai kiiltävän musta konepelti. Ja tuota altain näköisen suostu sitten maalaamaan. Pitäisi varmaan ottaa toi buskuration pois. Siis maalaako se nyt tätä vai eikö se maalaa? Kai se tätä lokasuojaa maalaa. Jotenkin tämä väritys tai tämä valotus on oikeasti aika perseestä. Tästä ei niinku tiedä yhtään, että onko tämä nyt maalattu vai ei. Tämä on vain tämmöinen, tämä on niinku musta tämä puoli autosta. Kai se sen maalaa. No voi vittu, nyt se loppu taas. Aina saa jättää sinne, hakea seuraavan pullon. Näin. Tässä on kyllä niinku siis ihmettelä, että miten tää valotus onkin saatu tällaiseksi. Että joka toinen osa on eri värinen ja... Oho! Jaa! Mites nyt tapahtuu? Nyt tuli yhtäkkiä valot. Kannattaa laittaa niihin valotuksiin se, että se on important, kun käyttää Unity. Että renderöintimode on important. Niin ei tuu tuota efektiä. Ihan kuinka vaan. Vittu, kun on vaikea yrittää maalata, kun ei näe mitään ja... Sitten toiseksi musta tuntuu, että tää maali tulee tästä helekkarin, mikä tämä nyt on, spraypurkista niinku... Se tulee vähän niinku ulospäin tästä, se niinku suihkuttaa sitä niinku pihalle. Okei. Okay. Toi katon maalaaminen onkin nyt sitten semmoinen juttu, että mä en tiedä, miten se kuuluisi niinku tehdä. Miten katto kuuluu maalata? Olisi varmaan pitänyt muuten ottaa ja vetää tää auto eka hylsyksi ja maalata vasta sitten. Tää ei nyt tää näkään oikeasti, kun tää skulaa nyt tää homma yhtään. Jotta jos niinku väriä vaihtaa, niin varmaan semmoinen sillain niinku... No, mä voin mennä varmaan tästä tän auton päälle. Hypätä ja sitä kautta tuonne. Tää ei jaksa hypätä ton auton päälle. Ei, se on estetty, siis sinne ei pääse. Miten tää katto sitten kuuluu maalata nivasta? Niin on tietysti laittaa sen maalipurkin, joo, tuosta kattopellistä läpi, aivan. No niinhän se nyt kuuluu, miksi mä ennemmin? Näin se nyt tapahtuu aina. Joka korjaamolla maalataan tällä lailla, pannaan se... No. Siitähän tuli hyvä. Sitten tuolta noin ja... Ai että, ei oo muuten sitä tällä... Ei oo sitten näin ruokottoman väristä nivaa mihinään. Eikä varmaankaan näin laikukastakaan. Ei se varmaan mitään haittaa. Hyvä se on. Noin. Sitten on vielä tämä peräpellin maalaus. Taas on yksi pullo loppu. Minkähän nuo romut sitten kuuluisi niin kuin viedä, jotta... Jotta tuota niin... Niin se olisi pitänyt purkaa näköjensä oikeastikin hylsyksi ja sitten vasta niin kuin ruveta miettimään, että... Tää on taas aivan eri väri, tää lokasu ei. Ihan se ja sama. Noni, nyt on se maalattu sieltä. Sitten tätä puskurin takaa, nuon vaan. Mutta on kuitenkin hauskasti tehty niinku tää maalaushomma. Tää on mun mielestä aika semmonen mielenkiintoinen. Mielenkiintoiseksi tehty, että ei oo semmonen, että se vaan penttaa kerralla koko osan ja se on sitten siinä. Vaan se on niinku oikeasti mielenkiintoisesti toteutettu. Lista, kun tulee hyvää pintaa. Aivan siis, aivan älyttömän hyvä pinta tulee. En tarvitse mitään suojia
suojailla millään lailla. Siitä vaan. Maali ja pintahan. No niin, oven saisi nostella paikallensa. Mä en sitä sen takia nostanut viimeksi, että kun mä ajattelin, jaa, maali loppuu. Mä ajattelin, että justiin se, että sen saa sillä lailla niin kuin, että se pitää pondottaa ja nuo, mutta ei se nyt sitten saanutkaan sitä pondoa käyttää, niin ei sitten. No niin. Sitten, no mä vedän tämän konepeltinkin tällä samalla, en mä nyt rupea tätä mustaksi maalalla, mä joutuisin ottaa tämän irti. Ja se jos joku olisi avahanurista. Ruvetaan ottaa ehjää konepeltiä pois. Noin, se on siinä. Sitten käännetään tämä ovi nurinpäin. Noin, no ei sitä nyt tarvitse koko ovia tietysti maalata, vähän ota kiertää tosta vain. Siihen tulee kuitenkin verhoulu, niin verhoulun takaa mitään näy. No niin, se olisi siinä. Sitten ovi kiinni. Noin, ja sitten missä se mun mieletön jakoavain hässäkkä on. Maatilasorvi on tuolla. Pannahan se sieltä tota niin. Sitten ruuvataan ovi kiinni. Yes. Se olisi siinä. Sitten pitäisi olla sen paneeli on täällä. Pannaan paneeli paikallensa. Ja pitikö sitäkin, oliko siinäkin joku ruuvi jossain, mikä piti laittaa. No niin, sanoisin. Jukolauta. Tuolta vähän pitää tota niin, maalailla, jottei näy aivan kauheasti. No, hyvä. Nopsa maalaus, joo, sieltä niin. Ja sitten tuolta, yes, näin. Kukaan ei ikinä ole tiennyt, että se on sellainen army green. Pitäisikään meidän käydä vähän nyt laborilla tuolla pyörähtämässä johonakin ja katsoa, että kuinka se, ai niin joo, se puuttuu. Ei me mennäkään vielä tuota niin. Niin, enter to sleep. Ai, mulla on syötävät ja juotavat loppu, pitääköhän käydä äkkiä marketissa. Vaikka siis mun mielestä en mä tiedä, tapahtuuko tosta edes mitään. Se voi olla, ettei sitä edes tapahdu mitään. Ai, nyt on kaikki tarpeet taas huollettu. Joo, mun tässä noin saada nyt noin romut tuolta johonkin. Tää romua täällä onkin ja paljon. Oikein tiedä, mihinkä nämä romut oikein laittais. Niinku tiedä, että saako nämä myytyä johonkin vai... Vai, mitä niille pystyy tekemään? Ehkä se selviää jonain päivänä. Kaikki paska pois. Toisaalta tää on niinku hauska, että nämä kaikki osakin jää tänne. Näin vaan katoo johonkin. Koska se voisi olla aivan täysin mahdollista, että ne vaan katoaas. Että jotenkin niinku sinänsä hauska, jotta... Kaikki vaihdetut osat jää tänne nurkille lojumahan. Ne vois varmaan viedä tänne roskikseen. Jos ne veisi roskikseen, niin katoisiko ne sitten täältä johonkin. Mutta paljon on tehty ladan kanssa töitä nyt. Ja nyt niin kun loppu häämöttää. Mikähän tuolla vemppaa. Ai, tämmösen pohjapelle. No siihen se levisi koko saatana. Läjä niinku jokisen eväät. Ja siinä. Sitten seuraavaksi kokeillaan ajaa lada tuohon tuota niin nosturilla. Voitko mennä sinne kyyttiin, olisiko mitään. Ja
ovi kiinni ja sitten missä se on ignition. Mistä se vaihtoo pienemmällä? Onpa hullun tuntunen ajaa, kun ei ole takajousia ollenkaan. On vähän tuollainen... Olisiko se jossain tässä? On tossa. Kyllä se tuosta nousee. Niin, niistä joudutaan seuraavaksi purkamahan. No, ei se nyt kyllä ihan tuohonkaan sitä voi laittaa. Ei se nyt ihan tossa ollut. Ei se nyt ihan ollut hyvä tossa. Tossa on aika. No niin, ja skägäri. Ja sitten... Kyllä se ovi sitä pilarin läpi menee. Helposti. Tunnu missään. Näin. Siirretään nuo tuosta tuonne ja... Nostellaan... romu kohti taivasta. Niin, se pitää se... Ei, tuosta. Aivan väärä nappula. Mä nyt ihmekkään, että ei osu. Niin, niin. Täällä oli tämän taka-akseliston kanssa, että perä... Ai, siellä on jousi. Miksi mulla on täällä kaksi jousta? Mistä se toinen jousi sitten on? Miksi täältä edestä on lentänyt jousi? Nyt en ymmärrä. Toi on spring front. Vittu, kun on muuten solomusjousi. Tähän on monesta kohtaa poikkikin. Saako se vain sinne tjörnäystöä paikalleen, vai pitää tässä suveta oikeasti niin tekemään tätä remonttia? Kuinka se vitun jousi tuot onkin pulannut? Onko tää muuten, onko se rikki, onko se poikki? Vai on se niinku, se on poikki. Hö, jännää. Joo, sitten mihinäs mun työkalu on taas? Se on tuolla. Ei muuta kuin käteen ja... rengas pois. Sitten... Mitäs kaikkia me joudutaan täältä nyt ottamahan sitten... sitten pois, että me saadaan toi... Mitä? Ah, vähän myöhässä. Aa. Jotta saadaan tota niin... Toi, kyllä tätä saa vain purkaa, paat vähän kaiken näköistä. Oliko tässä vielä lisää jossain? Pitääkö ottaa tuolta pois? Niin... No joo, nyt lähti tämä. Jarruletku. Pannahan nämä osat tähän näin, niin nämä pysyy... Sitten kun osaa hahmottaa, niin sitten sen jälkeen. Siitä tuli tuollainen pikkunen, kun sen purotti. Te vittu sen oiveli. En tiiä. Mikäs tätä pitää? Ai, siellä on tauttapääruuve. Selvä. Ja se ottaa tästä nyt vain sitten. Sen pitäisi periaatteessa kaiken järjen mukaan lähteä tosta nyt irti, mutta ei se lähde ennen kuin sen on ottanut tuolta ilmeisesti. Ensiksi jarruletku. No. Tämäkin on täysin turha homma tehdä tätä näin, mutta... Aha. Ja sit se putos. No näin. Ja putos uudestaan. Ja... Nyt! Okei. Sitten... Pitää ottaa nuo tuolta pois. Tuo irti. Sitten... No periaatteessa nuota ei tarvittisi... ottaa mun mielestä pois, siinä ei ole mitään järkiä. Tuo pitäisi ottaa, avata tuolta ja ottaa pois. Miksei se lähde? Nyt. Elikkä mikä tämä osa oli? Millä nimellä? Control Arm R Lower. Tilatahanpa semmonen. Elikkä onko täällä nyt jossain sitten suspension
Control Arm R Lower, eli tosta. Se pitäisi olla nyt tilattuna. Sitten minne se nyt on se sorvi taas tuolla. Sitten tarvitahan. Tämän pitäisi periaatteessa niin kuin pian aikaa täältä nyt pudota, kun... No, ei, älä. Minkä se meni se avaa? Tuonne. Ei tarvitse tuota, kun siis nämä pitää ottaa pois. Tulokaa tätä peräyliä, että mäkehän. Tulo. Mutta... Onko siellä ylempänä vielä ruuvi? Taisi olla. Ainakin se narahti. Elikkä tuo on nyt irrotettu. Tääkö mun sitten ottaa noi jarrulevyt vielä pois? Oliko tämä se työkalu? Vähän tekee kummallisesti, kun se tekee sen sillä lailla, että se pudottaa sen tollain niinku jälkeenpäin sitten. Näin. No se nyt lähti siitä ihan se vai niinku se pitikin. Ja sitten, onko tuolla ruuvit vielä? On periaatteessa ne pois. Minne se on se? Tuolla. Otetaanpa ne sieltä, jos jostain kautta päästähän, niin nyt kaiken järjen mukaan tää taka-akselisto pitäis pudota. Kyllä se putos. Ai, se tuli koko... Okei. Viedään tuo nyt tuohon. Elikkä käydäänpäs tilaamassa Rear Axle. Pisaakahan mulle rahat nyt ollenkaan. All cars nive. Niin joo, mä en tiedä yhtään muuten minkä auton mä otin sen lowered. Aivan. Tuosta taka-akselisto. Mennään laittamaan se paikallensa. Jes. Saadaan Tjörnäästä kiinni. Mikä tuolla on nyt sitten? Siellä on kans joku, joka on märäntynyt. Joo. Tuo saadaan lyödä kiinni. Tuo saadaan laittaa kiinni. Sitten muuta tässä ei olekaan. Tuo. Okei. Sitten... Mikä? Eikö niin? Ei tuo olekaan. Tämä. Mä en tiedä nyt kyllä käykö tämä tuohon nivahan, mutta katsotaan. Mihin se oikea kohta on? Tuolla. Jos ainakin sinne meni, jotta sen puoleen ei niinku mitään valittamista. Aha. Ai sitten. Ei se sinne nyt vaan meekään. Siitä. Ja sitten tommonen, mikä toi Control Arm Upper. Selvä. Mä en tähän nyt rupia mitään marallussarjaa tekemään eikä mitään sellaista. Upperi tuosta. Käydään laittamassa se kiinni. Noin, ja sitten se toinen pää. Mihin se on? Joo, kai se johonakin oli, kun se kerta pieraasikin. Sitten tuosta tuo murikka kiinni. Ja se onkin noilla.
tuolla on jossain luultavastikin yksi pultti, mitä ei nyt nähdä sitten millään, että mihin se on. No nyt on sekin kiinni. Yes, eli noi on kaikki. Sitten tässä oli vielä. Tässä on vielä niinku tämä. Mutta onko se tässä nyt kiinni sitten kuinka? Koska eihän tästä tullut tuollaista. Ei tästä tullut tuota käsijarrun. Tai mä luulisin, että toi on käsijarrun. Käsijarrun tota niin vaijeri. Ai, se lähti jo irti. Kyllä tämä vetari ihan hyvä vielä on, vaikka vähän niinku väri on jo vaihtunutkin, mutta mä luulen, kyllä se siellä menee. Kyllä se siellä menee. Sitten löysätähän tuolta. Tuo, tämähän on niinku uusi tämä toisen puolen. Tässä ei ole mitään. Sitten kiristellään se kiinni. Niin, jos tänne ne jousekin laittaa johonkin kohtaan, mutta kun ei muista ikinä. Spring. Da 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 da. Pitääkös mun nyt sitten ottaa nämä vielä irti, jotta mä saan laitettua noin jouset paikallensa. No ne, voisiko mennä sinne kuppihin? Vai miten tää on niinku tarkoitettu? Jos nyt ihan oikeastikin niinku suoraan kysytään, että kuinka tämä on niinku tarkoitettu, että tää laitetaan paikalleensa. Pitääkö mun nyt jumalauta pudottaa tämä akselisto niin kuin mistä asti alas? Miksi tuo? Mitä vittua täällä tapahtuu? Ei sitä saa tuonnekaan. Ei, kun mä joudun varmaan käyttämään muuten sitä jousipuristinta. Olisiko niin? Hyi saatana. Maailman pelottavin työkalu. Aha. Mitenkä tämä jousipuristin niinku toimii? Ei vittu, mikä työkalu. Ei helvetti. Nyt on kyllä niin aatamin tyhmä työkalu, jotta terveen. Eikö sellainen, niin kuin, ei tuossa ole mitään järkiä työkalu. Niin, että kun kiristää tämän ruuvin, niin vetari menee sitten vasta paikalleensa. Interesting. No ei se väliä. Kai se nyt niin voi olla. No niin, siitä. Tuolta. Sitten tää toinen puoli. Tuosta. Tuosta. Vähän me ostetaan se joku oikein tosikuppainen jenkki V8 seuraavaksi. Tai se jenkki, mikä siellä on. En mä tiedä, onko se V8. No niin, ne olisi nyt kaikki alustan paskaosat vaihdettu ja laitettu vielä uudet springit, tai no ei uusia springiä, vaan niin kuin jonkinmoiset springit.
jarrulevyt siinä paikallensa. Sitten kiristellään nuoru pikkuruuvit tuolta. Ja sitten nakellahan rearaitti. Ja vai vaatiiko se nyt se, että pitää olla se... Niin joo, mutta tää on nyt mysteeri, että millä tota niin, nämä poistetaan nämä, tämä käsijarru hommeli, käsijarru vaijeri, on mulle ihan mysteeri, siis millä, onko siinä niinku mutteri vai onko siinä, mikä siinä niinku on, onko siinä tosi pieni mutteri? Aa, on. Okei. Okay. Minäs toinen olisi? Mahtava yrittää ottaa tällaista, mitä ei näe mistään. Ja nyt se meni hukkaan se työkalukin. Eikö mennytkin? No ei sit ole enää missään. Hakee uusi. Emme jaksa ruveta etsimään. Ei sitä löydy kuitenkaan ikinä mistään. Ne on vaan parempi ostaa saman tien uusi. Meillä näitä työkaluja tarvitaan. Joo, toi onkin sitten vähän tommonen haastava, kun ei sitä löydy tuota toisen puolen. Toisen puolen tota niin ruuvia mistään, niin mistä helvetistä mä tiedän mihin se on. Mä näen tätä osan nimeäkään, että mikä tää niinku olisi. Ostaisin nimittäin uuden. Löytäiskään se jostakin täältä katalogista, niin jos menis breiksihin, niin löytyisikö se sieltä. Handbrake cable löytyy. Noin. Sitten pannaan sinne kiristystä. Ai siis. No onpa kyllä paikan löytänyt, että pulttia löydä ikinä tuolta. No niin, nyt olis takapää. No on se nyt jotenkin kunnos. Brake line. Vai sekä jäänyt tää brake line ja nyt laittaa sitten paikalleensa ennen kuin laitettu tuo. Tuo. Nuon. Joo. Laitetaan tuo toinen, laitetaan tuo toinenkin paikallensa. Näin. Sitten saako nyt laittaa brake lineit? Yes. Aivan mahtavaa. Ja sitten toinen. Tämä rupeaisi olemaan niin kuin nyt lyönnistämä. Sitten heti kun annat vain laittaa sen paikallensa. Näin, se rupeaisi olemaan nyt niinku tuo lyönnis. Sitten otetaan ja katsellaan täältä yhtäkkiä väri. Tosta. Ja maalataan perkeleen vanteet. Ja nyt kaksi paukkupullua parihin vanteeseen piisaa. Luulis. Tai voi olla, että ei piisa. En tiiä. Noni. Nyt olisi takapää kondiksessa. Eikä mennykään koko videon verran tähän aikaan. Vähän tuolla on tuollaista haukipaikkaa, mutta ei se kuuluu niinku toimenkuvahan, jottei se... Ei ole sillä lailla paha homma.
Nää. Se olisi kuulkaa siinä. Sitten otetaan vielä nuo tuolta pois. Sitten niin, joo, mä joudun tuonne nyt puristamaan sen. En mä tänne periaatteessa mitään muuta joudu tekemään muuta kuin puristaa sen etujousen. Sehän se oli. Mitään muuta mä en joudukaan tuohon alustahan tekemään nyt niin kuin ollenkaan, jotta spring front tuossa. Ei, kun mä otin nyt, jaa, ne on niin, joo. Spring front. Sitten mun tää hakee se maailman mahtavin työkalu jostakin. Mihinhän se olis? Minkä mä sen heitin? Tuonne. Ja sen sai sinne. Niin joo, mutta otin mä nyt kuitenkin ton vanteen ihan sitä varten pois, että mä saan sen maalattua. Joten sitä varten otetaan tää toinenkin pois. Näin. Sitten maalaillaan ne ja laitellaan kiinni. Noin. Se on hyväs maalis. Se kans. Jes, aivan mahtavaa. Noin. Saa laittaa renkahat takaasi. Sitten pitää katsoa vielä että on, niin kuin tuota tekniseltä puolelta, että onko siellä. Tää on tällainen jonnetuning. Ei tää vittu mene paikalleensa aina. Mitä? Aha. No. Miten tää kuuluu tähän laitteeseen? Enpä tiedä. Se ei vaan enää halua mennä paikalleensa. Tuo on vähän tommonen happaman näköinen, mutta kyllä se nyt toimia pitäisi vielä. Vaihdelaatikkokin on vähän happaman värinen, mutta kyllä senkin pitäisi vielä toimia. Ainakin se on tähän mennessä pelannut ihan jees. Mä en saa tätä rengasta enää kiinni. Se ei mistään syystä mene tuonne. Ei, se lentää heti saman tien menemään. Vittu, olko. Meikäläinen kiittää kuitenkin, että olette mukana tsiikaamassa jälleen kerta My Garagea. Kokeillaan tallentaa peliä ensi kerralla sitten uudemman kerran, josko se siitä sitten menis sitten paremmin paikalleensa. Mä kyllä epäilen sitä, jotta tuskin auttaa mitään, tai siis epäilen, että se nimenomaan auttaa se, että tallentaa, niin luulisin, että se rupeaa sillä toimimaan, koska toi nyt on vähän tuollainen hölmö homma, jotta ei saa tuota niin ollenkaan tuota rengasta paikalleensa, koska ei siihen ole periaatteessa mitään estettä, minkä takia sitä ei voisi saada paikalleensa, niin. Niin, mutta nyt on kaikki maalattu ja laitettu. Hieno siitä tulo. Mutta kiitoksia kaikille ja moi moi.